Hei, mä oon Jukka Järvinen ja eduskuntavaaliehdokkaana. Oon sanonut haukkumani Käpylä Pyöveli, mikä ei liity kyllä mun elämään enää tällä hetkellä. Että mä lopetin nyrkkeilemisen 05 ja oon päihdetyöntekijänä Helsingin Verskodilla. Näitä ihmisiä koskettavia asioita, päihdeongelmat, vangit, nuorten syrjäytyminen ja asunnottomuus. Nämä on semmoisia asioita, mitä mä haluan ottaa keskusteluun, nostaa esille ja tuoda, jos valitaan, niin eduskunnassa uudelleen esiin. Nämä on epäkohtia selkeästi tällä hetkellä, että asunnottomia ei pitäisi olla yhtään. Niitä on tällä hetkellä ihan liikaa. Ja koko ajan tulee lisää. Samoin vangit, kun vangit pääsee vankilasta, niille pitäisi tehdä elämää myös vankilan jälkeen. Tuloksia tekee kaikki. Tuloksia voi tehdä kuinka paljon tahansa. Mutta kun ihminen on huonossa kunnossa, silloin pitää ihmistä hoitaa. Mä oon demari siksi, että nämä demariarvot kohtaa mun arvoja. Puolue, joka välittää ihmisestä. Ja kun ihminen on terve, niin talous hoituu. Tämä on mun motto.